Pikku punakerttu. Olipa muinoin pieni suloinen tyttö, tätä rakasti jokainen, joka hänen näki, mutta enimmän kuitenkin isoäiti, joka lapselle aina anteli jos jotakin. Kerta hän hänelle lahjoitti punaisesta sametista tehdyn lakin, ja koska se oli sievän mukava eikä tyttö enää tahtonut muuta lakkia panna päähänsä, ruvettiin häntä nyt kutsumaan punakertuksi. Sanoipa sitten kerta hänelle äiti, tule, punakerttuseni, tuossa kakkua palanen ja viiniä potillinen, vienet isoäidille, hän on kipeänä, heikkona, ja antimes häntä on virvoittava. Mutta käytä itses kauniisti ja kohteliaasti, älä kohta tupaan tultuas joka nurkkahan kurkistele, äläkä unhoita sanoa hyvää huomenta. Kulje myöskin siivosti, äläkä polulta poikkea, muuten lankeet ja potti särkyy, silloin ei isoäiti mitään saisi. Punakerttu äidilleen kätensä kurotti sekä lupasi kaikki hyvin toimittaa. Mutta isoäiti metsässä asui kylästä puolen tunnin matkan päässä. Kun sitten punakerttu oli metsään ennättänyt, tuli susi häntä vastaan. Mutta tyttö ei tietänyt, mitenkä häijy tuo eläin, eikä sitä ollenkaan pelännyt. Hyvää päivää, punakerttuseni, peto lausui. Paljon kiitoksia, susi kulta. Minne nyt, punakerttu? Näin varahin. Isoäitini luoksi. Mitäs tuolla vyöliinas alla kannat? Kakkua ja viiniä meillä eilen leivottiin ja minä nyt kipeälle, heikolle isoäidilleni hiukan lämpimäisiä vien, tuo hänelle varmaankin hyvää tehnee ja häntä vähän virkistänee. Missä, tyttöseni, isoäitisi asuu? Jos metsää vielä kuljet runsaan 4 tunnin matkan, näet hänen huoneensa, se siinä seisoo 3 ison tammen suojassa ja alapuolella pähkinäpensaat, kyllähän jo tiedät, vastasi punakerttu. Susi itseksensä ajatteli, tuo nuori, hempeä tyttö vasta oikea makupala, hän toki paremmalta maistunee, kuin akka ikäkulu, nyt viekkautta vaaditaan, jotta sinun kävisi saada molemmat kaapatuksi. Se nyt kappaleen aikaa punakertun rinnalla tassutteli ja sanoi sitten, katsahda kerrankin, tyttöseni, noihin kauneihin kukkasiin, joita täällä joka taholla kasvaa. Miksi et hiukkaakaan kurkistele ympärilles? Luulenpa jo, et ollenkaan kuule, mitenkä lintuset suloisesti laulelevat. Astuskelethan sinä siinä ajatuksissas, juuri kuin olisit kouluun menossa, ja onpa kuitenkin täällä ulkona metsässä oikein ihanaa. Nytpä punakerttu ympärillensä katsahti, ja nähdessään, miten auringonsäteet puitten välissä välähtelivät sekä kuinka kaikkialla mitä ihanimpia kukkia kasvoi kosolta, juolahti hänen mieleensä, entä jos isoäidille noukkisin kauniin kukkaskimpun, se häntä ilahuttaisi, onpa vielä aamu varahinen, kyllähän minä sentään ajoissa ehdin perille, ja nytpä hän metsään juoksi kukkasia poimimaan. Ja yhden poimittuansa näki hän tuolla vähän matkan päässä kasvavan vielä kauniimman, sekä riensi sitä kohden, joutuen täten yhä edemmäksi metsähän. Mutta susi suoraa päätä juosta jolkutteli isoäidin huoneelle ja kolkutti ovea. Kuka tuolla ulkona? Täällä punakerttu, joka sinulle kakkua ja viiniä tuopi, aukase ovi. Vedä vain kääkästä, huusi isoäiti, minä sairaana makaan enkä pääse nousemaan. Susi kääkästä veti, astui huoneeseen ja tallusteli, sanaakaan sanomata, suorastaan isoäidin vuoteen vierehen, sekä söi hänet suuhunsa. Sitten se hänen vaatteensa otti, pukinet yllensä, pani hänen myssynsä omaan päähänsä, laski he vuoteelle maata ja veti uutimet eteen. Punakerttu sillä aikaa oli juoksennellut kukkasia hakemassa, ja kun hänelle niitä oli karttunut niin paljon, et ei enempää saanut kannetuksi, muistui hänen mieleensä isoäiti, ja hän läksi taas tämän tupaa kohden tipsuttelemaan. Perille tultuansa hän sitä kummasteli, että ovi auki oli, ja tupahan astuttuaan tuntui hänestä niin oudolta, että hän itsekseen ajatteli, voi kamalaa, mikä tuska minua tänään vaivaa. Olenhan minä aina ennen oikein hyvin viihtynyt isoäidin luona. Hän hyvää huomenta sanoi, mutta eipä vastausta saanut. Sitten hän vuoteen äärelle astui ja lykkäsi uutimet pois edestä, siinä isoäiti makasi, myssy silmillä ja kovin kummallisen näköisenä. Voi mummo kultaseni, miten teidän korvanne ovat pitkiksi venyneet. Paremminhan puhettasi nyt saatan kuulla. Voi mummoseni, miten silmänne ovat suuriksi tulleet.
Selvemminhän saan sinut nähdyksi. Voi muori armas, kovinhan isoiksi teidän kätenne ovat kasvaneet. Paremminpa nyt käy sinua kouraseminen. Mutta mummo Kulta, hirveän leveäksi suunne on muuttunut. Sukkelammin sinä sinne suikahdat. Ja tämän sanottuansa susi vuoteelta hypähti sekä nielasi kitaansa Punakerttu paran. Saatuaan himonsa tyydytetyksi susi taas vuoteelle oikoilemaan ja nukkuipa se heti sekä rupesi kovin kuorsaamahan. Siitä metsästäjä juuri osasi ohitse kulkea ja arveli itseksensä, kamalastihan tuo vanha rouva tuolla kuorsaa, pitää maar minun mennä katsomaan, vaivaako häntä mikään. Tämä siis tupaan poikkesi ja näkipä, vuotehen viereen päästyänsä, siellä suden makaavan. Jopa jo viimeinkin jouduit tavattaviini, sinä harmaa pää vanhus, hän virkahti, olenhan kauan sinua hakenut. Nyt hän pyssyänsä juuri oli laukaisemaisillaan, mutta juolahtipa silloin hänen mieleensä, että susi kentiesi oli akan syönyt ja että häntä ehkä vielä kävisi pelastaminen, eikä ampunutkaan, vaan otti sakset sekä rupesi nukkuvalta sudelta mahaa leikkaamaan auki. Leikata tokasi sitten pari kertaa, jopa näkyi punainen lakki, ja vielä parin leikkauksen perästä tyttö vatsasta kopsahti huutaen, voi. Olenpa kamalasti pelännyt, suden vatsassa vasta pimeä. Ja sitten myös vanha isoäiti sieltä vähissä hengin kömpi. Mutta Punakerttu vilppaasti toi isoja kiviä, joita pistettiin suden vatsa täyteen, ja kun peto herättyänsä koetti tiehensä juosta, painoi kivet niin pahasti, että se kohta maahan vaipui sekä heitti henkensä. Nytpä oli mielissänsä nuot kaikki kolme, metsästäjä sudesta nahan nylki, isoäiti söi kakun ja joipa myöskin viinin, jonka tyttö oli muassansa tuonut, sekä tointui taas terveeksi, mutta Punakerttu päätti, enhän minä enää polulta juokse metsähän, jos on äitini minua kieltänyt.